Katso sitä. Uusi aamu. Kaikki se lika ja saasta, minkä se paljastaa. Hienoa, että päästä näin lyhyellä varoitusajalla, herra Wolslow. Tämä nainen. Hän varasti minulta tärkeän tiedostokasetin. Asialla on kiire. Tarvitsen sen täksi illaksi kello 6 mennessä. Joku huora vai? Niin minäkin luulin. Mutta tämä lunttu työskentelee kaupungin valtuustolle. Ne käävät ovat olleet niskassani jo vuosikausia. Aavistavat kai, että jotain suurta on tapahtumassa. Niin, ja herra Wolslow. Älkä suotte, ettäkö mitään todistajia. Sano vaan Bolek, neiti Kamina. Anneli, haetaan lisää. Ja niin millä rahalla? Onks kaikki velat jo menny? Vittu, sä oot sinä läski, kun oot ne menny vetää. Vittu, sä oot ostanut taas sitä pizzaa. Satana vaan läskien ja tärisevien äänioiden ympäröimään mun. Vittu, minua alkaa nyppiä tää touhu. Minulla ois muuten taas nälkä. Kalja on tärkeämpää. Huomio! Ilmoittakaa nimeäni. Tää ei viedä mut sinne takaisin vai mitä? Hei Cooper, elaist välillä! Viekää vaan, jos olette kuolla kaikki! Ei me millään pahalla, herra Tappara. Saatanan kommariäppärä! Kyllä me tiedän! Jantteri oli siellä paikassa. Se on vähän tollanen, Aleksi Tappara, äiskän entinen naapuri. Sillä ei ole ollut kaikki Jacksonit viisikossa sodan jälkeen. Ai siis, niinku Suomenko sodan? Ei ku Pohjois-Korea. Ollo. Auttaa minua! Piilottakaa minut! Ennen kuin... Mikä juttu tää nyt sitten on? Jos tässä on joku huumejuttu tai muu, me ei olla messissä. Tarvi muutenkaan meidän kulmille tulla. Jumalauta nyt, kun sä päät menee taajamaan. Alkaa vittuun se kasetti äkkiä. Tänne.
Mitä vittua se oikein oli? Ei vittu. Räkä-Anneli on kuollut. Mitä helvettiä? Ne lähti meidän perään. Ja tapaa meidät kaikki. Vittuun sä oot oikein tuonut meidät? Me ollaan Aleksi Tapparan kämpässä. Sä oot tuonut meidät sen asehullun kämpille! Hiljaa nyt. Täällä on jotain rakennussuunnitelmia. Luksushotelleja ja lomahuviloita. Ja... Mitäs noin nyt sitten on? Jotain tunnussanoja, en minä tiedä. Lisää. Joku sopimus, ootas. Kouvolan kaupungin väkivaltainen haltuunotto myöhempää kiinteistöjen arvojen romahtamista varten. No niin, se on joku salaliitto tai vastaava. Miljoonat markat takana ja kaikki. Nyt painetaan vittuun täältä. Elmo! Se hampurilaiselle. Vauvaeläin! Siviilejä täytyy suojella. Mitä me nyt tehdään? Mulla on auto, mennä. Silmäpulipolek ei tule pitämään tästä. Todella kaivata sinne sotaan. Siinä tiesi mitä tehdä. Juska turvaan!
kylä, minun parkkihalli, minun säännöt. Me tiedetään sun suunnitelmat, saatana! Sä meinaat jyrätä koko kaupungin ja rakentaa jonkun itänaapurin lomaparatiisin tilalle! Minä nyt olen lähinnä semmonen ulkopuolinen organisaattori. Tuon kasetin on tarkoitus varmistaa minun ja minun omaisuuteni turvallisuus. Ja tietysti osuus ansioista. Katsokaa tätä, lapset. Uuden ajan aamun koitto. Noni ja nyt se kasetti. Ensi kertaa, solttu poika. Kylmiä tiiän! Nyt saa pelätä. Mä en pelata enää. Vittu.